Idaalinen tämän kauden ennätysaika ja Suomen kärkiaika on 8.30.02. Kim oli mukana myöskin Euroopan mestaruuskilpailussa. Siellä alkuerä juoksuun päättyi hänen taivalluksensa. Mutta tällä kaudella siis ennätys on kohentunut. Ja muistetaan myöskin se, että Päridal on tämän kesän kaksinkertainen Suomen mestari. Hän voitti esteiden lisäksi myöskin Tonni Vitosen. Ja on Tonni Vitosenkin kärkiajan haltija Suomessa 3.43.11 ajalla. Eli sillä tavalla Kimmo on kyllä ollut tämän kauden aikana aika varmassa ja hyvässä kunnossa. Tuomo Lehtinenhän uurasti myöskin eilen vitosen. Tuomo oli siinä juoksussa viimeinen ja tämä esteet on myöskin Tuomon päämatka. Tältä kesältä on Tuomon ennätys. Kyllä. Ja ennen kaikkea tämähän on siitäkin syystä erittäin jännittävä kilpailu, että kun katsotaan näitä tilastoaikoja, niin oikeastaan vain Per Jakobsen hieman poikkeaa tästä muusta ryhmästä. Kaikilla muilla on hieman päälle 8.30 tilastoaikoja, ja se, että Jakobsen jää siitä noin vajaan 10 sekuntia, sehän ei käytännössä välttämättä merkitse mitään, koska kyllä tässäkin mennään todennäköisesti sellaista vauhtia, että tässä ei välttämättä ennätyksiä tehdä, vaan nimenomaan taistellaan näistä maaottelupisteistä, ja nimenomaan ruotsalaisilla nyt on se tilanne, että kun aitamatka meni taatusti alle arvioinnin, niin nyt pitää jostakin niitä pluspisteitä kyllä hankkia. Ja mitäs nyt tapahtuu? Nyt meidän käydään nimittäin ruotsalaiskaverille pikkuisen vanhan aikaan, ja siinä hän ei muistanut, että tämähän on estejuoksua. Antaa vähän tasotusta. Antaa pikkuisen tasotusta. Onneksi muisti sen tähän kurvata tuonne. Muuten olisi nimittäin ollutkin hylkäyksen paikka, aivan, jos hän olisi aivan vesiesteen ohittanut, koska nythän hän juoksi vain liikaa, eikä aivan liian vähän, mutta tätä urheilijaa kannattaa seurata. Karolina Klüft, eilen pituuskilpailun voittaja, satasen kakkonen ja ennen kaikkea seitsemänottelun Euroopan mestari, myöskin nuorten maailmanmestari ja nuorten maailmanmestaruuden haltija. Ja erinomaisen loistava kilpailija, keskittyy näihin omiin suorituksiinsa ehkä hieman tavanomaisesta poiketen kanssakäymisellä yleisön kanssa. Hän saa sellaista latausta suorituksiinsa, että vaikeastakin paikasta yleensä nousee sitten voittajaksi. Ei varmasti tänään korkeuskisan voittajaksi, mutta saattaa hankkia siinäkin tärkeitä pisteitä Ruotsilla ja menee yli. Eli kyllä Karolina Klüft lataa itseensä taas sellaista riemua tähän suoritukseen, että Kaisa Bergqvist käy onnettelemassa. Aivan loistava lahjasta kilpailijaa. Tätä urheilijaa ei varmasti voi kehua liikaa, jossakin vaiheessa ehkä näinkin käy, mutta ainakin tällä hetkellä hän on aivan oivassa kilpailuvireessä. Ja otteli siis Münchenissä nuorten maailmanennätys 6542 pistettä, ja siitä oli eilen jo vähän puhettakin, että jos kehitys jatkuu samanlaisena, niin hän tekee kyllä ottelussa sellaiset pisteet vielä tulevina vuosina, kyllä, että siitä saattaa pitkäksi aikaa jäädä tilastokirjoihin isot merkinnät. Estejuoksu sen sijaan jatkuu koko ajan tässä vielä kertaalleen sama tilanne, ja siellä nyt kaverit huutavat pikkaisen haloota sitten tässä vaiheessa jo, että veli, tulepas tänne pikaisesti. Tämä muuten, jos saan sen verran sanoa, niin tämä muistutti sinun erästä esiintymistäsi eläintarhan urheilukentällä. Joo. Sielläkin sinut ohjattiin oikealle reitille. Täsmälleen näin tehtiin, mutta minä en karttanut niitä esteitä, niin kuin tämä mies oli tekemässä. Ja kumma kyllä, niin se oli nimenomaan heikoimman tilastoajan omaava mies, joka antoi näin lisätasoitusta kavereille. Mutta nyt on se Paakkelsin aika. Tämä on nyt pakattu tällaiseen laatikkoon, mutta kyllä minä itse olen leiponut. Tämä on tällainen vadelmaherkku, koska luin horoskoopistasi, että se on sinun erityistä herkkuasi, joten tämä on nyt ystävälle lahja tänä päivänä. Olepa hyvä, Antero. Syö se sitten, kun sopii, mutta ei kisan aikana. Ainakaan estejuoksukisan aikana. Juoksussa mennään sillä tavalla, että Tuomo Lehtisellä alkaa olla tosi suuria vaikeuksia. Sen sijaan Kim Päridal on kärjessä yhdessä Henrik Skogin kanssa. Ja tällä hetkellä siis Tuomolla kyllä matka painaa, se eilinen vitonen oli kova lenkki hänelle, ja nyt siellä ruotsalaisista Per Jakobsen on siis tämän pääjoukon viimeisenä. Vauhtia on tullut selvästi lisää, Mustafa Muhammed kiihdyttää myöskin, ja selvästi alkaa tapahtua, kolme miehen joukko irtaantuu. Mustafa Muhammed, sen jälkeen Henrik Skog ja Kim Päridal, neljä kierrosta matkaa maaliin. Jukka Keskisalo tänä vuonna Suomen mestaruuskilpailussa tonni vitosella ja 3000 metrin esteissä molemmissa matkoissa kakkosena on siinä ruotsalaisjuoksijan kanssa. Eli tällä hetkellä tilanne on se, että siellä pitäisi nyt sitten Kim Päridalin ehdottomasti pysyä tässä ryhmässä mukana, kun Hanna Mikkonen samaan aikaan korkeuspaikalla. Ja Hanna Mikkonen ja 183, ja Hanna Mikkonen menee siitä yli, joten suomalaiset naiskorkeushyppääjät ovat myöskin erittäin hyvin latautuneet tähän. Marianne Mattas siis mukana myöskin suomalaisista vielä, mutta hänellä on tästä korkeudesta yksi pudotus. Mikkonen siis edelleenkin jatkaa hyvää sarjaansa, ja ykkösenähän on sen vuoksi, että siellä Kaisa Bergqvist on vasta käynyt yhden kerran. No nyt Kaisa on sitten yhden kerran käynyt siellä, ja hän on noussut kilpailun ykköseksi. Eli mutta se on jaettu ykköstila. Kummallakaan ei ole yhtään pudotusta, eli siitä syystä jaettu ykköstila. Näin on. Hetkellä. Kaisa Bergqvist ja Hanna Mikkonen, joo. Mustafa Muhammed johtaa, Päridal kakkosena. Henrik Skog
Sitten alkaa Jukka Keskisalo saada vähän taas hommasta kiinni. Ja nyt näyttäisi siltä, että Muhammed ja Bergdahl vuorostaan ovat lähdössä jonkunnäköiselle karkumatkalle. Ja takasuoran päässä saadaan 2 kilometrin väliaika. Tuomo Lehtinen on selvästi jäänyt. Pär Jakobsen on siinä sitten jäänyt Keskisalosta tällä hetkellä vajaan 10 metriä. Keskisalo tiiviisti yrittää ottaa nyt kiinni tätä kolmikkoa ja yrittää ennen kaikkea ottaa siinä sitten kiinni Henrik Skogia, joka loikkii siinä välissä. Mustafa Muhammed, eilinen vitonen, ei näytä kovin paljon painavan, kun hän painelee nyt sitten 2 kilometriä 5:45. Eli tässä on nyt, ollaan nyt ihan sellaisessa, sanotaan, rauhallisessa vauhdissa 8:35. Sitä luokkaa ehkä tässä mennään, mikäli vauhti ei tästä nyt kovin paljon lisännyt. Ja Mustafa Muhammed näyttää sitä kyllä mielellään pikkuhiljaa lisäävän. Kimme Bergdahl seurailee rauhallisen näköisesti. Bergdahl siis tällä kaudella 8:30.02 ja Mustafa Muhammed tällä kaudella myös ennätyksensä 8:32.07. Tällä kaudella nämä kaikki miehet Henrik Skogia lukuun ottamatta ovat juosseet oman ennätyksensä. 2 kierrosta matkaa maaliin. Muhammed Bergdahl nyt saa Keskisalo uutta virtaa myöskin. Hän on ottanut siinä Henrik Skogin kiinni ja tällä hetkellä on kilpailussa siis kolmantena, mutta Skog edelleenkin seurailee. Skog ei näköjään oikein pysty ainakaan vielä vastaamaan tämän kärkikaksikon menoon. Ja kyllähän se eilinen vitonen täytyy jonkun verran painaa. Siinä kuitenkin paineltiin pohjoismaisittain ihan mukavaa vauhtia, eli selvästi alle 14 minuutin vauhtia. Mutta niinhän se Muhammedkin sen juoksi. Sittenkin Bergdahl takasuoralla haluaa näköjään hakea jonkunnäköisiä ratkaisuja. Ja kiihdyttää vähän askeltaa, vaikka joutuu sinne kuivaesteelle sipsuttamaankin. Muhammed seuraa kuitenkin tarkkaavaisen näköisesti ja Keskisalokaan ei vielä ole ratkaisevasti jäänyt, eikä myöskään Henrik Skog. Sen sijaan sijoitukset 5 ja 6 lienevät ratkenneet ilman kaatumisia ja katkeamisia. Eli Pär Jakobsen on 5:ntenä, Tuomo Lehtinen jäänyt jo kärjestä 100 metriä on 6:ntenä. Bergdahl, Muhammed karkaavat ja näköjään ratkaisevat sitten tämän homman loppukiritaistelussa. Ilahduttavaa se, että Jukka Keskisalo nousee sieltä voimakkaasti. 8:36.05 tällä kaudella juossut Jukka ja kaksinkertainen hopeamitalimies Kalevan kisoista on jakanut vauhtinsa aika mukavan näköisesti. Henrik Skog ei pysty hänelle vastaamaan, mutta Bergdahl ja Muhammed edelleen siis ratkaisemassa tätä voittokamppailua. Bergdahl kiihdyttää askeltaan, kun vajaa 400 metriä on matkaa maaliin. Kim Bergdahlin ensimmäinen matka täällä Ruotsi-ottelussa ja takasuoralla askel kulkee lennokkaan näköisesti. Mustafa Muhammed jää pikkaisen jokaisella askeleella. Keskisalo edelleenkin taivaltaa 3:ntena, Henrik Skog 4:ntenä, Pär Jakobsen 5:ntenä, Tuomo Lehtinen 6:ntenä ja Bergdahl, vaikka tämäkin kuivaiste meni vähän sen näköisesti, että ihan kaikki askelmerkit olleet kohdallaan. Siitä huolimatta Bergdahl johtaa edelleenkin. Muhammed ei ole kuitenkaan jäänyt vieläkään, vaan nousee jälleen uudelleen sieltä. Nyt on ratkaiseva vesieste, miten se onnistuu. Bergdahlta hyvin, Muhammedilla myöskin hyvin. Ja loppusuoran taistelussa Bergdahl tulee kyllä tämän homman hoitamaan. Sen verran eroa hänellä on. Ei sieltä pysty Mustafa Muhammed millään Bergdahlin ottamaan kiinni. Bergdahlin juoksu rullaa loppuun saakka tyylikkäästi ja komeasti. Viimeinen kuivaeste ja Bergdahl tulee ja voittaa ja ottaa 7 arvokasta pistettä Suomelle. Ja tärkeää on se, että Keskisalo tulee kolmanneksi. Bergdahl voittaa. Mustafa Muhammed 2:ntena, Keskisalo 3:ntena, Henrik Skog 4:ntenä ja loppuaika 8:32.53, eli mentiin viimeisen kierroksen ansiosta hyvin lähelle myöskin kauden kotimaista kärkiaikaa. Kimme Bergdahl voittajaksi ja tärkeitä pisteitä Suomelle tulee. Tuomo Lehtinen on juoksun viimeisenä, hän tänne tulee maaliin Ruotsin Pär Jakobsen ja siinä tulee Tuomo Lehtinen maaliin nippanappa alle 9 minuutin ajalla. Tuomolla on ollut kova urakka, eilen vitonen ja nyt sitten tämä estematka, mutta Kim Bergdahlilta sujuva varmaotteinen suoritus ja pikkaisen erilaisella vauhdinjaolla se kyllä se 8:30 alittuu ilman muuta. Jopa tällaisessa juoksussa se olisi mennyt oikealla vauhdinjaolla ja hyvällä vuorovedolla. Nytkin päädyttiin aikaan 8:32.53 ja Kim Bergdahl siis voittajana. Ja korkeushyppy paikalla Karolina Klüft, ensimmäinen yritys 186. Sen korkeuden Kaisa Bergqvist jättää väliin, mutta Karolina Klüft jatkaa urakkaansa 186. Hän on hypännyt 192, nyt tulee täpärä pudotus. Esten juoksussa tärkeää oli myöskin se todella, että pistevoitto siinäkin tuli Suomelle 12-10, joten tällä hetkellä miesten ottelua Suomi johtaa pisteen 132-117, eli 15 pisteen erolla. Hyvä alku tälle päivälle. Tai illalle. Eikö se ole ilta nyt jo? Lyft tällä hetkellä 3:ntena korkeushypyssä, jota johtavat yhdessä Kaisa Bergqvist ja Hanna Mikkonen.
Täällä on mielenkiintoisia lajeja tulossa. Sen takia tässä tämä seuraaminen ja jännitys tiivistyy koko ajan, koska Suomella on tiettyjä vahvoja lajeja vielä illan aikana. Ja myöskin Ruotsilla on vahvoja lajeja. Yksi ratkaisevia paikkoja on myöskin pituushyppypaikka, aivan, joka on hyvin tasainen ryhmä. Kun Kim Bergdahl siellä kunnia kierroksella. Ja Moukarissahan tilanne on se, että Moukarissa meidän kaksikkomme Olli-Pekka Karjalainen ja David Söderberg ovat tilanteen hoitaneet sillä tavalla, että siellä on kaksoisvoitto varmistunut. Bengt Johansson on kolmantena ja Mikko Danbeck on kilpailussa viidentenä, että sieltäkin pisteet tulevat kotiin. Ja Hanna Mikkosella on nyt oiva tilaisuus siirtyä korkeushyppykilpailun johtoon. Onnistunut hyppy tästä, niin hän johtaa kilpailua. Ja menee yli. Erittäin varma kilpailija ainakin tänään on ollut Hanna Mikkonen, joka ylittää 186, aivan kuten aikaisemmatkin korkeudet heti ensimmäisellään, joten ainakin tällä hetkellä hän johtaa kisaa. Ja Hanna lähestyy tämän kauden parastaan, joka on 188, eli hyvään paikkaan on Hanna rakentamassa tätä huippusuoritustaan, ja 188 on myöskin Hannan ennätys. Sen sijaan